Jones kääntää kulman korille. Jones roikkuu ilmassa, Kaukianen ekstra syöttö. Rocket. Hyvä vaihto Rougeolta. Siinä se Rougeon apupuolustuskyky. Nähdään, kun Kaukiainen kolmonen ilmaan ja pojaan. Terve! Nyt oli hyökkäyskello pystyssä. Viiniä tarjoaa Patterson. Kanton yrittää vasemmalle kädelle päästä. Ei ole kuitenkaan asiaa. Taas kerran Henri Kantonen ohittaa Jeffrey Carrollin ja pääsee leijampiin. Siinä isolation hyökkäys. Toiko kaarelta tai sisältä yksi vastaan yksi ja sillä mennään. Ja hyvinkin passiivista ennen. Ja Carroll riistää. Kanerva kolmonen. Joko nyt? No kyllä vain! Levypallo Karhulle, Kantonen, kolmonen. Ei juppaa. Levypallo Dolan kläpsäisi se hienosti Crockettille. Crockett vastaan Okko Järvi. Hyvä viimeistely Jay Crockett. Nikkarinen tullut tosiaan takaisin kentälle ja Kaukiaista härnäämään Cameron Jones. Hyvä syöttörullaukseen Daniel Dolan. Siinä viedään pois heikopuolen puolustajat kokonaan. Ennen kaikkea Edo Suomon oli ensimmäinen pelitilanne korille reilu 5 minuutin jälkeen, kun Kanervo skriini takaa kolmonen. Ilmaa kolmonen pohjaan. Nyt taas ollaan sekaisin, että mitä vaihdetaan ja mitä ei. Varmastikaan Ali ei haluta häntä vastaan mennä. No jos halutaan, niin se on itsemurha. Ja nyt kyllä vähän Hakamaa levitti käsiään, että pitikö se sitten vaihtaa kuitenkin. Jones kolmonen. Terve! Edosomman skriinaa hyvin. Daniel Dolan huomasi, että skriini ei osu ja pysyy Edosommanin perässä. Ei vaihdettu tuolta Trey Hall. Kolmonen moro! Fyrkkaa Trey Hall ja Trey Hall kasvattaa erota 7. Toiseen päätyy Kantonen. Kantonen kolmonen. Kyllä vain! Karhubasket on valmis elämään näiden ratkaisujen kanssa tekemään Rougeolta skoraaja, mutta tämä on liian helppo kori. Jahas! No tämä sitten ainakin. Tilastot kuntoon. Kyllä. Aika lisää Karhubasket ja Seagulls johto 8 pistettä. Nyt sanoisin, että pienessä otoskoossa ainakin tuo vaihto on rikki Rougeon puolustamisen suhteen, vaan Jeffrey Carroll hakee handoffin. Jeffrey Carroll kolmonen, se on vino. Levypalloa jahtaa Zachary Laakso. Laakso korin alle, onko Järvi on vapaana? Ja ennättää viimeistellä. Ero kasvaa 10. Taas tosiaan Karhulla kentällä. Kaukiainen vastaa Rougeau. Kaukiainen saa pienen osuman kasvoin. Peli saa jatkua. Skinner vapaa kolmonen. Hyvin harhautettu Trey Hallia vastaan ja Lee Skinner vihdoin. Aikaan muulla kuin Nikkarisen liikkarinen vastaa Dolan. Hieno puolustus Dolankilta. Nikkarin hypäri ilmaan korkealla kaarella. Terve! Lassi Nikkarinen. Pallospiistä slippaa korille Edo Sommaan. Nikkarinen haluaa uuden pallospiin, mutta pallo poustiin, mutta hyökkäys aika niin lopussa, että nyt tulee Edo Sommanille kiire. Ja työkalut loppuvat kesken. Upea puolustus Daniel Dolan. Ja pilliin oltiin ehitty viheltään Sommanille. Rougeau screenaa high postissa Edo Sommaan. Rougeau vastaan Crockett. Rougeau kaatuva hypäri ilmaan. Terve! Mitäpä muutakaan, ehkä olikin tilanteesta pois. Trey Hall ohittaa Innamaan. Trey Hall korille asti. Aika lisä Karhubasket. Seagulls johto kasvaa jälleen kerran 14. 49-63. Mutta nyt yksinkertaisesti ei Karhubasket saa liikettä hyökkäykseen Seagullsin. No, Temmolla. Taiseksi vielä on kuitenkin Karhubasketilla mahdollisuus. Kantonen haastaa Rougeaua. Kantonen loistavasti roikkua, mitä Rougeau loitolla. Ja ero kaventuu 3. Videoita katsotaan ja sitten piilataan asioita ja palaudutaan. Siinähän sitä. Innamaa, hyrps, kuutteri pohjaan, ero kaventuu 16, mutta olipahan dominoiva esitys Helsinki Seagullsilta vielä takakentällä. Virhe, Karhubasket prässää myöskin tosiaan Elias Neskinen kentälle. Sakari Laakso Ennanderille ja vielä Elias Leskinen palloa postiin Sakari Laakson. Laakso ei jalkautuva heitto ei ja nyt siellä on vuorostaan Leskinen maassa ja Innamaa nostaa hänet tolpilleen. Näin on ensimmäinen finaali pelattu ja Seagulls ottaa välittömästi kotiedun itselleen ja usein puhutaan, että ottelusarja ei ala ennen kuin vierasvoitto on otettu ja nyt se on otettu. No, se on otettu ja se alkoi siinä ja... Seagulls on nyt se, jolla on tietynlainen kotietu tästä eteenpäin. Mielenkiintoista nähdä perjantaina, kun nämä joukkueet kohtaa uudestaan, missä mennään silloin.